puolukoita. Silakka ja punainen. Silakka ja punainen ei sovi yhteen. Elikkä, rakkaat katsojat, kuten varmasti hyvin tiedätte, me rännikeisarit olemme suuria silakan ystäviä. Siksi olemmekin tulleet tänään tutustumaan tänne jokavuotiseen Helsingin silakkamarkkinoihin tänne kauppatorille. Voinko kysyä, kauan te olette ollut täällä myymässä silakkaa? Mulla on nyt 12 vuosi. Oletteko itse silakaystävä? No, aina ennen markkinoita, mutta nää kun on ohi markkinat, niin ei tee kyllä vielä kalaa enää yhtään. Niin. Sitten on silakkakiintiöt jäänyt. Kyllä. Täytyy sanoa, että on siinä mielessä muuttunut, että ei enää mitkään silakkamarkkinat, tulee vähän semmoinen kaunis. Milläs te erotutte, jos naapurilla on niinku samankokoinen loota, silakkaa, samaa hintaa, niin onko sun silakka parempaa kuin naapurin silakka? Totta kai. Strömming. Ja Strömming bra med svartbröd. absolut, det passar alldeles utmärkt tillsammans. Täällä on monenlaista silakkaa, niin mikä on teillä? Mun lapset tykkää silakoista. Se voi olla, että ne laitetaan myös hyvin. Aivan. Se on yksi hyvin laitettu silakka. Ja sit toinen on just niinku tottuu. Kyllä. The gentleman from Seattle, what's your name? Bill. Well, the thing is, half of America's fish come through Seattle. Of course. Can you try to say silakka? For our... Yeah, Silakka market. Joo. Tuli... Mene semmoseen paikkaan, missä Siinä on sellaisia juttuja. Puolukka, survos ja silakka. Kyllä. Muistan kun valakalla solakalla talvisäällä meriellä isässä kalarissa vapajalle apajalle hailihaku kalamakku tottunut kun oli kaikki huovarille suovarille matkattiin. Kyllä väkivaivan näki tuura peli välähteli potkemista sotkemista närjäty kadusääty kalastajan ammatti on siihen kyllä moni pääty tilipussi se on aina varmempaa. Kalareessa pikkuveikko kurkki päällä isän turkki ilosena urkki lokero kun karamellipurkki meritulle kyllä piti loitolla. Yhdykset kun Nyt sattu Juha Leuka. Ei vitussa olla, mutta vittu käveli. Siinä yläkertaan, siinä on tuolla. Minä kolautin pieni. Mikäs siellä? Ollaan Ulappa Arin 50-vuotis synttäreillä yritettiin mennä. Tuo oluttuopit odottavat, mutta... Joo, ulos. Ulospäin. Jos voidaan hetki, kun se menee tosta